mikäs nimi siellä on? Ootteko sitä veljeksi? Ootteko sitä kaksosia? No niin, mä ajattelin, että niin saman näköisiä. Kuinkas vanhoja on? Kuinka vanhoja on? No, selvä. Oikein. Hyvä. Ootteko sitä ollut kiltistä? Niin, kyllä kyllä. Joo. Ootteko sitä kirjoittanut kuvia, joita on ollut vähän toinen? Joo. Niin, on tässä vielä aikaa. Vielä sen kerran. Hyvää jouluodotusta. Pyrittiin meidän ystäviltä ruokaohjeita, joten tässä on ensimmäinen. Perunalaatikko. 2,5 kiloa perunoita. 3-4 desilitraa vehnäjauhoja. Noin 3 desilitraa keitevettä. Noin 1,5 litraa maitoa. Suolaa. 1-2 lusikallista siirappia ja voita. Ohje. Valitse perunaksi hyvin soseutuvaa lajiketta. Pesi ja kuori perunat ja keitä ne suolattomassa vedessä kypsiksi. Kaada keitinvesi talteen ja survo perunat. Anna perunasurvoksen jäähtyä hieman kättä lämpöisemmäksi. Ohjelma survosta 2-3 desillä lämmintä keitinvettä. Perunamassa pitää olla 55-70 astetta, jotta peruna imeytyy. Ei yli 75 astetta, jolloin perunalaatikko ei imeydy. Lisää massaan 1/2 vehnäjauhosta ja sekoita tasaiseksi. Ote kannella peitetty perunamuusi kattila noin 60 asteeseen uuniin imeytyy. Sekoita 1/2 tunnin kuluttua loput jauhot. Jatkaa imeytymistä vähintään 3-4 tuntia. Imeytyessään sose löystyy ja saat makean maun. Lisää imeytyneeseen soseeseen maitoa sen verran, että saat löysähköinen puuromaisen seoksen. Mausta se on suolaa ja tarvittaessa siirapilla. Kaarassa olisi voideltuun uunivuokaan vain puolilleen, sillä laatikko kuohuu ja kuplii kytkentämisen aikana. Jos haluat, panne pari voinokerrattu pinnalle. Paista laatikko noin 150 asteessa pari tuntia. Ja tää on varmasti hyvää. Hei ystävät, tässä resepti. Venäläinen sillitahna. 2 sillifilettä. 2 kuvaksi keitettyä kananmunaa. 2 ruokalusikallista sipulisilppua. 1,5 desilitraa kuohukermaa. Ripaus sokeria ja tiilisilppua. Painele sillifileet kuiviksi talouspaperilla ja leikkaa ne pieniksi kuutioiksi. Vatkaa kerma kuvaksi ja sekoita siihen kaikki muut ainekset. Anna tekeytyä jääkaapissa muutama tunti ja tarjoa uuniperunoiden lisukkeena tai pahdetun ruisleivän päällä. Tää on antipakkasi, että tää on varmasti hyvä. Tää on sitten tuhuvan taatteekku ja tääkin on varmasti hyvä. 200 grammaa taateleita, 2 desilitraa vettä, 200 grammaa voita, 2 kappaletta munia, 2 desilitraa sokeria, 2 desilitraa kermaviiliä, 1 teelusikallinen leivinjauhetta, 1 teelusikallinen soodaa, 1 teelusikallinen vaniljasokeria, 3,5 desiä vehnäjauhoja. Keitä taatelit vedessä, lisää voi ja soseuta. Vatkaa munat ja sokeri vaahdoksi. Lisää kermaviili. Jauhot ja kohotusaineet sekä vaniljasokeri sekoitetaan taikinaan. Voitele vuoka. Paista 175 asteisessa uunissa noin 45 minuuttia. Tää on varmasti hyvä. Niin, ja nyt maistetaan tällaista jouluriisipuuroa. Varmaan on tämäkin hyvää. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa raumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman suuren ikon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja.
Hän on Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seinässä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa.